Ja mun mielestä se tietti, että siellä on prosessihäiriöitä. Ja, mutta sitä vaan eetti sitä tehdä, sitä rahaa kirstua. Mikä on se raja, että miten paljon pitää firman tuottaa? Saanko tarjota teille kuitenkin tuolta Talvivaaran sprinttiä näin aamutuimman? Älä juo! Älä juo! Työkaveri tuli sitä kentältä ja sanoi, että kaveri oli sininen. Sen tiesitte sille enää oikein sanoi happea, että se kuoli rikkivetyn myrkytykseen suoraan. Tietysti ylijohto luullut, että se tietotaito on heillä ja me vaan ollaan siellä ylimääräisenä menoeränä. Ainut asia, mitä meillä Suomessa on puhas vesi, niin te mulkut tuutte ja pilaatte se. Hävekkää! Kyllä tässä on ruvennut jo vähän sitähän just miettimään, että tätäkö se on se loppuelämä. On vähän tullut kyllä katseltua töitä muualta. Niinkin rankkaa se on ollut jo, jos kuvittelet semmoista, että lapsia kiusataan jo koulussa. Että jos iskä sattuu olemaan Talvivaarassa töissäkin, parempi kuin ei sano missään töissä.